Toni, nyt on vähän lauhempi keli. No kyllä, eikö se ole 30 astetta nyt aamu olisikin lauhempi? Paljon mukavampi lähteä ajamaan. Mites tällä lumisade numero 3? No toivottavasti ei nyt ainakaan tule lisää lunta, että ei sitä nyt pitäisi olla merkitystä. Penkkoihin pystyy nojailemaan. Täällä on talvinen keli. No varmasti pystyy, mutta koetaan olla nekin nojaamatta ja järkevästi täällä. Miten noin? Onko Volvo Mafian päänahka tähtäimessä? No yritetään ainakin, että eihän sitä tiedä ikinä. Mitä päivä lähtee menemään, niin sen mukaan ajetaan. Vai kiinnostaako enemmän luokkasijoitukset? No periaatteessa kyllä nyt yleiskilpailusijoitus kiinnostaa kanssa. Ja luokassa totta kai. Minkälainen luulet reiti olevan täällä Jämsä-seuduilla? Varmaan Jyskälästä tuttuja pätkiä ja isoja teitä tiedossa. Joo, varmaan ihan hienoja teitä. 06 vuonna viimeksi ajoi täällä, että silloin keskeytyi. Että yritetään nyt ajaa paremmin ainakin täällä. Entä 2 kertaa ajetaan pätkiä? Miten vaikuttaa paljon lähtiöitä? No toivottavasti tiet on hyvä kuntoisia niillä pätkillä, mitkä ajetaan 2 kertaa, että kestäisi tiet, ei mene ihan surkeiksi. Että se on sääli tulla siellä 4. satana kilpailijana siellä, että voi olla aika huonossa kunnossa. Koska olet viimeksi kunnossa Poorissa päässyt ajamaan? No viime viikon loppuna oli ihan extempore kisa tuolla Kaakkoisrallissa, tai on puolen päivän varoitus ajalla Extreme Pemarilla 0 harjoittelulla. Siellä oli kyllä todella suuret poorit viimeisellä pätkällä. Sulla on siitä kokemusta. Ei pumppailla tänään sitten. No ei, yritetään ainakaan pumppailla. Mitä Dimitri tuolla netissä väittää, että pumppailemalla kun voi pärjätä? Miten on? No se on Häkkisen Ville videoita, että Ville pumppaa itse, että ei muuta kuin sitä kuvaamaan vaan.